Tervehdys! Teatterinurkka on uusi ohjelma, jossa arvostellaan ja arvostetaan teatteriesityksiä. Tämänkertaisessa ohjelmassa meillä on arvostelussa klassikkosatu Veljeni Leijonamieli, jonka on kirjoittanut alun perin Astrid Lindgren ruotsinkielisenä vuonna 1973. Kyseessä on tarina veljeydestä, rakkaudesta, rohkeudesta ja kaikkea siltä väliltä. Sain mahdollisuuden haastatella teatteriesityksen tekijöitä. Katsellaan aluksi hieman, miltä esitys näyttää. Olen kuunnellut Veljeni Leijonamieli tarinan luettuna kuunnelmana. Tämä tarina on jäänyt lähtemättömästi mieleeni ja kun tuli mahdollisuus nähdä sama tarina teatteriesityksenä, olin aivan innoissani. Mistä sitten tässä tarinassa on kyse? Veljeni Leijonamieli kertoo kahdesta veljeksestä, Korpusta, jota esittää Alexander Wendelin, ja Joonatanista, jota esittää Mikko Kauppila. Saamme kuulla kohta näiden kavereiden haastattelut ja myös ohjaajan ja nukkien parissa työskentelevien. Kerro vähän tästä esityksestä, kuinka paljon se vaatii valmistautumista ja suunnittelua? Kyllä se on yli 2 vuoden prosessi, kun idea päätetään teatterissa ja sitten päätetään ketkä on näyttämällä, päätetään team, ketkä suunnittelee esityksen ja sitten alkaa kaikki nämä prosessit ja aloitamme keksiä, että miten tehdään kaikki hahmot ja sitten pitkä prosessi vaikkapa kokeilemaan, että minkälaiset nuket, että tehdään ensimmäiset kokeilut ja kokeillaan tanssia niillä ja kokeillaan miten ne liikkuu ja luon ensimmäiset koreografiat ja mietin pienoismallit, miten kaikki kohtaukset tehdään. Ja, että on kyllä pitkä prosessi ja tämä aloitettiin harjoitella jo keväällä, että harjoiteltiin maaliskuu ja huhtikuu. Sitten otettiin 5 kuukauden tauko, kun harjoiteltiin kaksi muita esitystä täällä välillä, 2 musikaalia. Ja sitten jatkettiin, niin aika erilainen prosessi, että noin pitkä tauko välillä. Niin, mä oon toinen veljeksistä, mä oon Joonatan ja sitten Alexander Wendelin on Korppu. He on veljekset, mä oon isompi veli, hän on sitten pienempi ja niin. Siinä on erinäisiä käänteitä, mutta päädytään lopulta tämmöiseen satumaailmaan Nangiala nimeltään ja sieltä sitten veljekset käy läpi monenmoisia seikkailuja. Mutta tässä alussa siis Korppu, nuorempi veli on sairas ja Joonatan hänestä pitää huolta ja on tämmöinen välittävä, ehkä jonkinlainen esikuva myös pikkuveljelle ja tämmöinen hyvin Lindgrenin tekstissä häntä kuvaillaan, että hän on tämmöinen kuin satujen prinssi, rohkea ja kiltti, niin tämmöisiä ominaisuuksia mä häneen myös itse liitän. Mä esitän Korppua, joka on pikkuveli Joonatan Leijonamielelle. Ja, Korppu on, näytelmän alussa niin hän on kuolemansairas ja sitten hän ihailee kovasti hänen isoveljään ja koen itse näen, että hänellä on ehkä vähän semmoinen alemmuskompleksi ehkä siinä just, että kokee isoveljensä tosi täydellisenä ja itse on vähän rumaa ja vähän tyhmää ja ei pysty edes kävelemään ja näin. Ja jotenkin näkee oma identiteettiä tosi sen sairauden kautta, mikä sitten kun hän pääsee Nangialaan, niin pääsee eroon siitä sairaudesta ja silloin jotenkin hänen oma persoona pääsee enemmän kukoistamaan. Sä suunnittelet nuket niihin. Kerro vähän sun omasta työstä.
Mitä se pitää sisällään? Mitä tämä esitys tarvitsee? Esitys tarvitsee paljon, tai että yleensäkin Jaakobin kanssa tehdyssä esityksessä on hirveän paljon elementtejä, esineitä, nukkeja, lavasteita, kaikki menee jotenkin synkkaan keskenään, niin niitä sitten nuket on yksi osa-alue sitten sitä ja ollaan suunniteltu aika kauan, mitä kaikkea, millä tavoin voidaan kertoa ja värittää tarinaa enempi, mitä nuket voi tuoda lisää tarinankerrontaa ja satuun. Niin. Mikä on sinun osuus tässä esityksessä? No mä nuketan aika paljon nukkeja tässä ja sitten tietysti on niin kuin ensemblen jäsenenä myös. Eli vähän kaikkea, niin kuin me kaikki tehdään aika kokonaisvaltaisesti kaikkea tässä kaikki esiintyjät, mutta enimmäkseen sanoisin, että mä nuketan. Eli kerro, mitä se tarkoittaa tavalliselle katsojalle, jos sä nuketat tässä esityksessä? No nukettaminen tarkoittaa sitä, että mä liikutan niitä nukkeja ja mä niin kuin saan ne elämään. Eli se on niin kuin näyttelijän työntä, mutta se on niin kuin nuken kautta. Isoveli Joonatan kuolee pelastaessaan sairasta veljään Korppua tulipalolta ja pian menehtyy myös Korppu. Veljekset matkaavat lyhyen maanpäällisen elämänsä jälkeen kauniiseen maahan, Nangialaan, jossa he taistelevat yhdessä pahan voimia vastaan. Matkasta tulee huima ja jännittävä seikkailu, jonka aikana pelokkaasta Korpusta kasvaa rohkea leijonamieli. Kuolema on tarinassa läsnä, mutta se kerrotaan kauniisti ja niin, että se ei pelota, sillä kyse on rakkaudesta, joka voittaa kuoleman. Kerro vähän tästä castingista, koska mä juttelin näiden pääosaesittäjien veljeksien kanssa, niin mun mielestä vaikutti tosi hyviltä se rooli, vaikka ei ole nähnyt esitystä, mutta että millä perusteella juuri heidät? No Alexander Wendelin on ollut Lilla Teaternissa kiinnityksellä sen jälkeen, kun mä tulin sinne johtajaksi. Ja hän on tehnyt ennen niin kuin rooleja, missä hän näyttelee niin kuin nuori teini. Ja hän on erittäin hyvä näytellä niin kuin lapsi mun mielestä. Hän löytää jotain niin kuin tosi aito ilman, että hän näyttelee niin kuin lapsi, niin siksi halusin just Alexander tekemään se nuorin poika Korppu. Ja sitten mä oon myös tehnyt aikaisemmin töitä niin kuin Mikko Kauppilan kanssa ja hän on vaan mulle niin kuin Joonatan niin kuin tyyppinä, semmoinen tosi niin kuin luotettava isoveli niin kuin hahmo, rauhallinen, mutta samalla niin kuin tosi leikkivä niin kuin näyttelijä. Ja se on ihan vähän hauskaa, että oikeasti Alexander on vanhempi kuin Mikko, mutta ei haittaa tässä esityksessä. Mikko on kyllä isoveli. Mitä mieltä sinä olet tästä tarinasta? Tämähän on aika koskettava tarina. Oletko sä milloin kuullut se ekan kerran ja minkälaisia tuntemuksia se sai sinussa aikaan? Mä oon itse lukenut vasta aikuisena tämän kirjan. Sitä ennen se oli jokseenkin tuttu, niin kuin jotenkin tiesin pääpiirteissään, mutta se on musta kiinnostava varmasti, että miten se lapselle ehkä eri tavalla eri asiat siitä niin kuin on merkityksellisiä, mutta kyllä, joka tapauksessa kyllä mä ajattelin, että lapsikin siitä käsittää sen niin kuin kuoleman ja menetyksen teemat, mitkä on aikuislukijallekin ainakin mulle tärkeitä, että vaikka siinä on tämä ikään kuin hurja ja jännittävä satumaailma, niin on samaan aikaan just tämmöiset kipeät aiheet, niin kuin sairaus ja kuolema, mitä musta jotenkin tosi kiehtovalla tavalla käsitellään, niin juurikin myös niin kuin lapsen kokemus ja myös semmoinen niin kuin lapsen ehkä fantasia tai mielikuvitus sen ympärillä, että mitä niin kuin mahdollisesti on kuoleman jälkeen tai näin. Niin tommosia tavallaan syviä ja jotenkin vaikeita teemoja, mutta se on musta hienoa, että ikään kuin lapsillekin niistä voidaan kertoa. Ja jotenkin, että, koska ne ihan samalla tavalla ne askarruttaa myös lapsia niin kuin aikuistakin. Lapsena tiennyt tätä tarinaa niin kuin kokonaisuutena. Mä
olin joskus lapsena Jynebakkenissa Tukholmassa ja siinä on semmoinen rata, missä istuu vaunussa ja sitten se vie sut läpi just Astrid Lindgrenin tai pätkiä eri näistä tarinoista, että näkee. Ja niin siinä näki muun muassa just se missä ne hyppää ulos siitä palaavasta talosta ja sitten se lohikäärme. Ja mä näin painajaisia siitä varmaan viikon tai jotain, koska se oli erittäin pelottava, ainakin just lapsena koin sen. Ja silleen. Kuinka tavallista tämä on, että teatteriesityksessä on nämä nuket mukana? Ei se enää mitenkään tavatonta ole, että nykyään on onneksi alettu kiinnostua nukketeatterista ja sen keinoista, ainakin tämmöisessä niin kuin sekoituksena tavallaan perusdraamateatteriin, niin sitten, että siellä onkin niin kuin vain tuo satumaisempia tasoja. Nukke voi aina tehdä asioita eri lailla mitä ihminen, tai että se voi laittaa sanomaan vaikka inhottavia asioita. Jos ei halua, että ihminen sen sanoo, niin nukke voi sen tehdä. Tai jos ihmisen pitää lentää tai kutistua, niin nukke voi sen tehdä. Tai että se on, niin kuin, se on semmoinen välittäjäaines, mitä on alettu ymmärtää, käyttää niin kuin isommissakin teattereissa. Tietenkin nukketeatteri nyt sitten niin kuin omana lajinaan vielä niin elää. Voisi voida paremminkin, mutta on olemassa. Kuinka paljon se vaatii ammattitaitoa ja harjoittelua, että ne saa liikkeet näyttämään niin kuin aidoilta? No kyllä se on ihan oma lajinsa, että meillä on kaikki nukettajat, joita tässä Leijonamielessä on, niin me ollaan käyty 4-vuotinen koulutus tähän, että 4 vuotta me ollaan opiskeltu nukettamista, että se on sellainen, mitä tietenkin ihmiset osaa luontaisesti, niin kuin tosi monet työryhmäläiset on luontaisesti tosi hyviä tässäkin esityksessä nukettamaan, vaikka he ei olisi käynyt nukketeatterialan koulutusta, mutta kyllä siinä on ihan oma ammattitaitonsa. Minusta Veljeni Leijonamieli on onnistuneesti osattu siirtää teatteriin ja yhdistetty hienosti nukkeja, lavastusta, musiikkia ja valoja. Esityksen kokonaisuus oli vaikuttava, varsinkin lohikäärme Katla, joka oli varsin onnistuneesti toteutettu. Joonatan ja Korppu olivat juuri oikeat henkilöt esittämään veljeksiä. Esitys on saavuttanut jo melkoista suosiota, sillä yli 90% loppuvuoden 2024 lipusta on jo myyty Helsingin kaupunginteatterissa. Veljeni Leijonamieli teatteriesitystä esitään pitkälle vuoteen 2025 kevääseen. Vahva suositukseni tälle esitykselle, sillä siinä käsiteltävät aiheet koskettavat kaikenikäisiä. Ikäsuositus on kuitenkin yli 9-vuotiaille, koska muutamat kohdat ovat pienille lapsille ehkä liian voimakkaita. Musiikki oli myös todella vaikuttavaa ja se tehosti tarinan voimakasta sanomaa. Sanat eivät riitä kuvaamaan teosta. Mene katsomaan, jos haluat kokea teatterielämyksen. Annan Veljeni Leijonamielelle 4 tähteä.